Katsotaan, mitä löytyy mun nuoruuden laatikosta. Teinivuosilta, todennäköisesti. Mua vähän jännittää. Onkohan täällä jotain hämähäkiseitti? Ei kai täällä niin vanha. Mä lähes päivittäin avaan mun kameran, joka on sijoitettuna tähän mun tietokonenäytön taakse, koska mä kuvaan tässä jotain sisältöä, saatan räpsiä esimerkiksi jotain pikkukuvamateriaalia mun belikanavalle ja niin poispäin. Ja tossa vieressä on tommonen näyttö, mitä mä aina tuijotan ja toljotan, ja mä näen siitä aina ton taustan, joka on välillä tosi sotkunen ja välillä taas tosi siisti. Kuten ehkä tälläkin hetkellä huomaatte, niin tuolla taustalla on hyvin hämmentäviä laatikoita, siis voidaanko vähän käydä läpi noita? Crash Bandicoot, Tony Hawk's Pro Skater 1 plus 2. Tämä on paketti, mikä piti tulla mulle jouluksi, niin kuin joulun aikaa, kun yritykset lähettää kaikki erikoisia lahjoja. Tämä oli ihan hauska paketti, mutta harmi, että tämä tuli vasta joskus tammikuun lopussa. Täältä tuli pari tarraa ja skeittilauta, piparimuotti ja tämmönen Crash Bandicoot Wumpa hedelmämuotti. Ja sitten tämmönen kaulin Tony Hawk's Pro Skater mallilla ja sit Crash Bandicoot. Kysymys kuuluu, minkälaisia pipareita näillä pitäisi tehdä? Ei ainakaan joulupipareita, kun joulu meni jo. Mutta pitäisikö meidän leipoa jossain vaiheessa vähän keksejä, missä me tehdään Tony Hawk Pro Skater keksejä? Skeittilauta keksejä. Ehkä mä teen koirille koiran keksejä noista. Toi on näköjään roska, ja tää boksi tässä on menossa toimistolle. Pitäis varmaan siivota useammin. Tällä täysin randomilla videon aloituksella, niin haluaisin nyt pohjustaa sitä, mitä mä aion tehdä. Tosiaan tulee tätä tavaraa siirrettyä täällä omassa huoneessaan, ja silloin tällä kun tulee semmonen hetkellinen motivaatioboost, että hei Eetu, nyt on kaoottista, laita asiat paikoilleen, löydä niille tavaroille paikka, ja muista myös luopua osasta niistä. Sitten mä löysin taas tän boksin, joka on taas ollut täällä varmaan kohta vuoden päivät. Näköjään vähän kärsinytkin. Ajan patinaa, onkohan tuore kahviläikkä vai kenties jotain ihan muuta. Joskus tulee vastaan kysymyksiä, mihin mä en edes halua oikeasti vastauksia, mutta tällä boksilla on tarina. Mä tein tuossa muutama vuosi sitten video, missä mä hautasin niin sanotun aikakapseli meidän mökille. Se on tarkoitus siis kaivaa sieltä esiin ehkä joku 10, 15, jopa 20 vuoden päästä. Mä laitoin sinne muutamia juttuja, tavaroita, mun kuulumisia, kuvia ja kirjeen itselleni tulevaisuuteen. Tää boksi on oikeastaan vähän niinku sama juttu. Tää on käytännössä aikakapseli, jota mä en oo avannut yli 10 vuoteen. Silloin kun mä muutin mun äitin luota pois, ja mä olin jo silloin tosiaan tehnyt tube-videota hetken aikaa, niin mun äitin luokse jäi tosi paljon mun tavaraa, vanhoja leluja ja lapsuuden juttuja, ja tää boksi on yksi niistä. Mä aina puhun siitä, että mun pitäisi jossain vaiheessa mennä sinne ja ihan vaan kaivella ne kaapit läpi ja kuvata siitä oma video, käydä läpi niitä leluja, joilla mä leikin lapsena, lautapelejä, mitkä oli in silloin ja ehkä vielä tänäkin päivänä, ja ylipäätään vaan käydä muistelemassa ihan nostalgian vuoksi kaikkea siistiä, mitä sieltä kaapeista löytyy. Tää boksi on ollut mulla kohta vuoden täällä himassa, koska mä otin tän kerran mun äitin luota ja mietin, että hei, mä halusin avata tämän videolla katsoa, mitä täällä on, koska mä en kuollaksenikaan muista, mitä mä oon tänne laittanut. Se on varmaa, että tätä ei ole avattu reilusti yli 10 vuoteen, ehkä jopa 15 vuoteen, koska tänne on vaan heitetty jotain tavaraa, mikä on ollut irtonaisena, ja olisi kiva nähdä, että mitä kaikkea tämmöisestä vanhasta aikakapselista, epävirallisesta sellaisesta, löytyy. Meidän ihmiskunta on täynnä paljon tavaraa, ja se onkin yksi isoin ongelma munkin elämässä. Tulee hamstrattua tosi paljon juttuja, ja tulee säilytettyä sitä tavaraa ihan vaan sen takia, että ajattelee, että niihin liittyy jotain tunnesiteitä, tai että ne on jotenkin arvokkaita. Mutta silti käy silleen, että sulla on 10 vuotta joku boksi jossain, joka on todennäköisesti tätä tavaraa, mitä mä en ois oo etsinyt tai kaivannut. Katsotaan, mitä löytyy mun nuoruuden laatikosta. Teinivuosilta, todennäköisesti. Mua vähän jännittää. Onkohan täällä jotain hämähäkiseitti? Ei kai täällä niin vanha. Oh my god! Mitä? Kunnon romulaatikko. Mutta erittäin muistettavia tavaroita myöskin. Oi oi, heti päällimmäisenä aloitetaan isolla. Tää on epic. Prätkähiiret oli tosi iso osa mun lapsuutta, ja aina aika ajoin, kun ihmiset, etenkin mun ikäiset ihmiset ja siitä ehkä vähän nuoremmat ja vanhemmat muistelee jotain vanhoja, niin prätkähiiret tulee aika usein esiin, ja näistä on myös klassisia klippejä YouTubessa. Ukon ego isompi kuin Leipiksen hanuri! Tää on siis mun lapsuuteni pelikonsoli. Tänä päivänä keneltä tahansa meistä voi löytyä taskusta tähän supertehokas tietokone, jolla voi tehdä ihan mitä tahansa. Sä pystyt pelaamaan niillä nykyään ihan älyttömän hienonäköisiä pelejä. Ja sitten täältä tulee tämmönen blast from the past. Ja se on hauska myös miettiä, että miten yksinkertaisilla asioilla on saanut itsensä pidettyä kiireisenä ja viihdytettyä. Huhhuh. Sitten löytyy musaiikkia, ja voi pojat, mä muistan kun mä sain tän synttärin lahjaksi. Kuinkahan vanha mä mahdoin olla? Bonfunk MCs in stereo tupla CD. Siis Bonfunk MCs oli the shit back in the days.
Mahtaako tällaisella olla mitään arvoa? No, mä muistan joka tapauksessa, kun mä sain tämän synttärilahjaksi, ja niin innoissani koulussa kerroin siitä, että mä sain tällaisen, jengi oli ihan kateellisia. Silloin oli tosi mageeta, jos sai jonkun uuden CD:n itselleen lahjaksi. Ja lisää Bombfunk MC:siä, Burning Sneakers, toinen levy löytyy täältä. Täältä löytyy vanha New York tämmönen lumipallo, minkä mä sain tuliaisena mun äidin yhdeltä ystävältä. Jostain syystä jotain vappupillejä, aurinkolasit. Muistatteko, kun kaikilla oli nää lasit? Näitä edelleenkin kyllä näkee, mutta me ollaan ehkä pääsemässä pikkuhiljaa yli tosta Fake Ray-Ban lasihommasta. Totta. Saanko esitellä? Kultamitalisti Eetu Pesonen, jalkapallosta saatu. Mähän olen harrastanut jalkapalloa joku ehkä vuoden tai puolitoista. Ja mä olin pakki, ja se oli maailman tylsintä ikinä. Jossain vaiheessa vaan tuli semmonen hetki, kun piti lähteä taas jokin fudistereineen, ja mä sanoin äitille, että mä en halua mennä. Sitten me ei käyty muutamaan kertaan, sitten jossain vaiheessa tuli se keskustelu, että no, pitäisikö meidän lopettaa toi. Ja kyllä. Sitten me lopetettiin se, en enää käynyt. Yksi mitali siitä on, ja joku diplomikin siitä on muuten jossain. Varmaan kehyksissä jopa. Ja mä en ikinä tehnyt mitään, mä olin pakki. Ja aika huono pakki varmaan olinkin. Oi, oi, puhelimien hautuumaa. Herran jumala, nyt on puhelimia, mistä varmasti Niilo 22 innostuisi täysin. Nokian Express Music -puhelin, ja tää oli semmonen puhelin, missä tossa keskellä näkyy tota valkoista. Siinä oli semmonen slideri-nappi, joka oli just semmonen niinku osa, mikä menee heti rikki. Sillä pystyt yli skippaamaan biisejä ja varmaan vaihtamaan sivuja. Ja tässä niinku oli ehkä hienointa se, että näppäimistö tuli esiin tuolta. Todella hyvä puhelin, ja mä muistan, kun Nokialla oli se vaihe, että kaikki puhelimet oli tämmöisiä eeppisiä musiikkipuhelimia. Voi pojat, mitä se Apple sitten teki, kun se julkaisi sen oman iPhonein, ja se mullisti kyllä musiikkipuhelimet ihan täysin. Takana eeppinen kamera, onko siinä jopa 3,2 megapikseliä. Täällä on myös latureita täällä boksissa, ehkä mä voisin jossain vaiheessa koittaa, kuulkaa, käynnistellä tuon puhelimen. Muistitikkuja, Jetflash 1 giga. Siis hauska juttu. Se saa tänä päivänä jollain 5-60 eurolla, jopa 4 teraa kovoa. Ja mä muistan, kun mä aloitin lukion 2000, olisiko ollut joku 7-2008, en muista enää vuosia. Jos sulla oli 8 gigan muistitikku, niin sä maksoit siitä joku 30. Tää on 1 gigan. Laitetaan se tohon sivuun ja voidaan katsoa, mitä siellä on. Toivottavasti ei viruksia, kun mistähän tää on tullut. Tää on mennyt ihan limaseksi. Okei. Okay. Sitten täällä on jotkut ikivanhat nappikuulokkeet ja nyt ollaan bangerin äärellä. Nyt ollaan bangerin äärellä. Nyt on puhelin, mitä ei kaikki muista, nimittäin Engage. Siis pelipuhelin, joka oli oikeasti kova. Iso upgrade tosta Prätkähiiret -pelistä, kun sai tämmösen. Pelit, mitä tälle sai, oli yllättävän hyviä. Ja juman kautta, että mä pelasin niitä paljon, etenkin mökillä, kun ei ollut mitään tekemistä. Ne oli niin siistiä, kun sulla oli puhelin, millä sä pystyit pelaamaan kaikkea. Ja ne pelit toimi todella hyvin. Mulla oli tälle muun muassa, no täällä on näköjään joku peli sisällä, ehkä. Täällä on, ei, täällä on vaan muistikortti, joka on hauskaa kyllä. Saisikohan tämän tietokoneeseen? 128 megatavua. Tää näyttää vähän oudolta. Ehkä sitä ei saa, täytyy ottaa siitä selvää. Tämähän on siis tosiaan se toinen Engage-versio. Oli olemassa myös se ensimmäinen, johon puhuttiin vähän hassulla tavalla. Siihen puhuttiin siis tälleen, joka oli ihan älytöntä. Ja tää uusi versio tästä oli paljon pienempi, ja tähän puhuttiin sitten ihan perinteiseen tyyliin. Mä avasin tän takaluukun, ja täältä löytyi näköjään tää mun toinen peli, minkä mä omistin, joka oli nimittäin The Sims Bustin' Out. Ja muistan pelanneeni tätä aivan älyttömästi silloin. Se oli aika raskasta pelata Simsia tommosella pienellä käsikonsolilla, mutta se toimii yllättävän hyvin. Toinen kova peli, mikä mulle tälle oli, oli Tony Hawk's Pro Skater Underground, ehkä kakkonen. Se skeittikuva tuli vähän niinku yläviistosta, ja se ei ollut todellakaan sama asia kuin pelaisi pleikkarilla silloin, kun se oli mulle pleikkarilla iso juttu, mutta se toimi. Se on täällä! Oh my god, mä oon ollut Nero! Hyvä Eetu! Se löytyy täältä. Kyllä, Tony Hawk's Pro Skater. Se vaan on Tony Hawk's Pro Skater, eikä edes mikään Underground. Hei, näitä täytyy kokeilla, jos noi toimis. Jos noi toimis, voitais käydä mun vanhat puhelimet läpi. Ja sit täältä löytyy vielä yksi puhelin. Mut sit mä haluaisin esitellä mun ensimmäisen puhelimen ikinä. Ja musta on niin hienoa, että se on tallessa. Ja musta on niin hienoa, että täällä on myös näitä Nokian latureita, niin mä voin testata, toimiiko nää. Nokian 3330. Nokian 3310 on nauttinut semmosesta meemiarvosta, että kaikilla oli sellainen ja se kestää tosi pitkään ja kestää mitä vaan. Mutta tää Nokian 3330 oli siitä vähän niinku semmonen parempi versio. Tässä oli se WAP-yhteys, eli käytännössä pystyit surfaamaan netissä siinä esihistoriallisessa versiossa sitä. Ja tää oli tosi erikoista, kun mä sain tän, ja mä muistan, kun meidän ala-asteella oli semmonen tilanne, että kellään ei saanut olla puhelinta muuta kuin erityisluvalla, ja mulla sai olla erityisluvalla puhelin se, koska mun piti aina saada yhteys mun äitiin tekstiviestitse. Tää oli mun ensimmäinen
ensimmäinen puhelin ja vitsi tällä näpyteltiin tekstareita ihastuksille ja kavereille niin paljon. Ne 10 000 tekstiviestin kuukausiliittymät, ne juman kautta paukku ensimmäisten viikkojen aikana ja sit kärvisteltiin, kun oli saldorajat sun muut. Ja tässä päällä on tommonen joystickki, minkä mä muistan, mä ostin mun iskän kanssa, tai mun iskä osti sen mulle, kun me oltiin jossain Itäkeskuksessa muistaakseni Helsingissä ja siellä oli semmonen pieni jännä krääsäkauppa, mikä myi ihan sikana kaikkia puhelintarvikkeita. Tää oli jossain alennuksessa tää joystick, ja täällä pystyi pelaamaan Space Invadersia ja sit tietysti Snakea, eli matopeliä. Ja se on nyt jäänyt vaan tohon, ettei se häviä. Ja sit täällä on joku pitkä johto. Joku ikivanha, mihinköhän helvettiin tämmöinen pää menee. On vielä ihan vääntynyt. Oh my god! Mitä muistoja! Nää löydöt vaatii ehdottomasti seuraavan videon. Jossain vaiheessa mä pistän nää lataukseen ja katson, että nää ei toivottavasti räjähdä, näitä täytyy vahtia, vanhat akut sun muuta. Ja samalla katsotaan, mitä näistä mun ikivanhoista muistitikuista löytyy. Ja fiilistellään noita puhelimia ja prätkähiiripeliä omalla videollaan. Kertokaa kommenteissa, että ootteko te säästellyt jotain tämän tyylisiä bokseja tai jotain tavaroita, mitä te ette vaan raaski heittää pois, koska niillä on ollut tosi iso arvo sulle joskus, niin kuin tunnetasolla iso arvo silloin joskus 10, 15 tai jopa 20 vuotta sitten tai enemmänkin. Olisi kiva kuulla. Nämä on kaikki semmosia tavaroita, mitä mä en jotenkin kehtaisi tässä vaiheessa enää heittää pois, ja mä olin ihan unohtanut täysin. Mä en tiedä, miksi tähän laatikkoon on just valikoitunut nämä tavarat, mutta tämmösiä kätköjä varmasti löytyisi vieläkin enemmän mun äitin kaapeista. Sinne täytyy kyllä mennä vielä kaivelemaan niitä kaappeja ja fiilistelemään. Mutta oliko teillä tämmösiä pelejä, mitkä toimii paristoilla? Ja ja minkälaisia muistoja teillä liittyy näihin? Kommentoikaa alas. Kiitti, kun katsoitte tämän videon ja avasitte mun kanssa tämmösen historiallisen laatikon. Mä teen videota hei noista puhelimista ja noista muistitikuista ja käyn vähän läpi tota vanhaa peliä. Fiilistellään, miten se toimii. Jos se toimii. Jos te muistitte mitään näistä tavaroista tai mikään näistä kosketti teitä jossain vaiheessa teidän elämään, niin jättäkää videolle ihmeessä yläpeukku. Ja nähdään taas ensi kerralla. Moro!